para você que está nos acompanhando diante do trono na Finlândia 2012. Nós estamos muito felizes com as coisas que Deus tem feito na vida das pessoas, os testemunhos de vida se entregando para Cristo. E hoje nós estamos aqui na terceira cidade, chamada Tampere. Nós vamos ter duas ministrações, a igreja já está enchendo e o pessoal já está passando o som, e as expectativas são as mesmas de sempre, porque o Senhor tem suprido e tem respondido ao nosso clamor, que realmente a presença de Deus possa transformar essa nação. Esse é o nosso desejo, e nos acompanhem, continuem nos acompanhando pelos vídeos. Deus te abençoe. Oh,
Mä tiedän, että me ei olla koskaan samoja. Suomen seurakunnat ei ole koskaan samoja, missä me ollaan käyty tämän kuuden viikon ja kuuden päivän aikana. Mä uskon, että se vaikutus on valtava. Me ei pystytä sitä tässä ajassa sanoa, mitä on tapahtunut. Mutta kerran taivaassa me tiedetään. Siellä on kaikista kansoista ihmiset ylistämässä hänen valtaistuimensa edessä Jeesusta Kristusta meidän herrallamme. Nyt mä pyydän, että tulkaa tähän ympyrään sillä lailla, että me päästään ympärille. Ja mä pyydän, että Markus ja Jumala, sä johdas meitä siunaa näitä rakkaita ystäviä ja nostetaan kädet heitä kohtaan. Kiitos Jeesus. Jeesus, kiitämme siitä, että sä antoit kutsumuksen Oulun kirkkaalle, Alapaulun, hänen päämiehensä Paulin. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet yhdistänyt suomalaisten sydämet ja brasilialaisten sydämet, Herra. Kiitos siitä, että sinä olet yhdessä, Herra, että sinun valtakuntasi laajenevana, menevän ympärillä, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, jos maapäivä liittyy, se tapahtuu paremmassa. Ja Jumala, me kiitämme siitä, mitä olet Alapaulun ja hänen palvelutyönsä kautta välittänyt meille, välittänyt Suomen kansalle. Herra, me pyydämme, että Jumala, anna lisää. Herra, me kiitämme siitä, että saamme oppia. Me kiitämme siitä oikeuden välittämisestä, jota Herra olet tehnyt heidän kauttansa. Ja Herra, tässä me nyt pyydämme Jumala huoneta taivaasta siunaustasi. Anna aika hänen mätyynsä laulajien ylle nyt. Jeesuksen yhdessä. Taivaasta tulta. Herra, kirkkaudesta kirkkauteen. Voimasta voima, uskosta usko, voitelusta voitelu. Herra, kiitos, että enemmän niitä palvelu kenttänsä vieläkin, Herra. Herra, kiitos niistä stadioneista, jotka edelleenkin kansakunnissa täyttyvät, Herra, Alapaulan ja hänen bändinsä, kun he menevät sitä ylistävää Jumalaa. Kiitos stadioneista, jotka ovat täyttä Jumalaa ylistäviä ihmisiä eri kansakunnissa. Herra, kiitos ihmisistä, jotka paranevat, Herra, sinun kirkkaudesi voitelun alla, kun ala on luonnottomassa, Herra, Jumala, sinun läsnä olosi. Herra, kiitos luovista ihmisistä, Herra, me ylistämme luovien ihmeiden aikakautta tämän päivän palvelutehtävän yli, kun he ylistivät Jumalan. Tapahtuiko luovia ihmeitä, Herra, sinun kirkkaudesi, sinun voitelusi sateen alla, stadioneilla ja tentillä ja seurakunnissa ja halleissa ja areenoissa. Herra, edellä voimaasi. Herra, oikein haluamme lähettää siunauksen meidän mukanansa sinne Brasiliaan. Ja Herra, oikein Brasilialle pyydämme, Jumala, anna vielä suurempi heidän vuodatus Brasiliaan. Lisää, Jumala, heidän vuodatusta Brasiliassa. Lisää, Jumala, tulee se parannus Brasiliassa. Brasilian ylle, niin että rajasta rajan pohjoisesta etelään yhdessä lähtöön Brasilian tulessa ja tulevaisuudessa vieläkin suurimmassa. Herra, kiitos siitä, että tämä ei ole viimeinen kerta, kun Ana on täällä, vaan vielä monta kertaa. Ja monia muitakin tulee Anan vanavedessä tänne Suomeen ja Eurooppaan ja kaikkiin maan kansoihin viemään, Herra, sinun kirkkauttasi ja viemään sinun evankeliumiasi. Ja Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Annetaan aplodit. Ystävät, sinä vielä hetkin ja me tässä ojennetaan teille lahjoja. Siellä on maailmanlahja. Siinä on suomalaista marimekko-designia.